IFK 6 pelaajalla, Karjalainen kieputtelee keskelle, hyvä paikka tulee. Ja sitten vielä jatkuu Einari Luhanka. Luhanka on vetopaikka ja laukoo maalin. Käystä vasemmalta oikealle Ryan Lassille, Brygman menee sinne maalille. Ja sieltähän se pelissä on Brygman, Karlsson, Lass-ketju päässyt yhdessä pelaamaan. Ei mene kauaa, Pakarinen pistää IFK. Teho tilastossa, Patrik Karlsson. Viivaan Riihinen, Kalinak. Kalinak, pomppu tulee! Seille pomppuvaan Lars Brygmanin ohjaus tuosta kesken. 16-9 IFK:lle eli ottelun toisessa erässä. Nyt Horki pääsee tästä keskeltä 3 pelaajan välistä. Horki vie 10 ja tekee komean maalin. Lehterä, Martin ja Lehterä. Pakarinen maalin edustalla. Vesalainen lipuu myöskin pahikoille, mutta Lehterä tarjoaa ja Iiro Pakarinen Suonenjoen Karlsson hyvin siinä ohittaa Lundellin laidalle. Brygman, Lass. Luhanka seuraa ja sitten tarjoaa Ryan Lass ja Patrik Karlsson pamauttaa. Alimpana Kumpulainen. Kumpulainen siirtää ja taitavasti Tim Lindfors kiepauttaa! Tim Lindfors! Vesalainen leipoo Martinille ja Vesalaiselle takaisin. Rask on Pakarisen kanssa maalin edustalla. Kodicek lipuu sinne myöskin ja takatolpilta Vesalainen siirtää. Pakarinen on siellä mailoineen. Ottaako sitten Pakarisen mailaan? Vesalainen laukaus eteen torjunta Lehterä. Patrik